Hei vaan, pitkästä aikaa. Se oli, olisiko se ollut jo suuri paasto vai joulupaasto vai mikä lienee ollutkaan joku vuosi sitten, kun silloin tein päätöksen, että en kirjoittele paastoaikaa blogeja. Ja jotta pystyin sitten kiertämään sen, niin piti tehdä tämmöinen videoblogi sitten, eli vlogi. No, kokeilen nyt taas vieläkö tämmöinen sujuisi. Ei tämä nyt mitenkään hirveän helppoa ole tehdä sillä tämmöisessä videoääressä puhuva pää. Se ei millään lailla ole helppo jobi kertoa tarinaa ilman käsikirjoitusta suurin piirtein, mitä nyt mieleen tulee. Mutta vastuu on kuulijalla, koska Savossa elän, vaikka karjalainen nyt olenkin. Hieman semmoinen surullinen mieli on, kun nuorimmainen poika lähti maailmalle, mutta hän jätti mulle tänne askareeksi tällaisen soittimen. Tämähän on ukulele. En ennättänyt sitä tuossa virittää, mutta suurin piirtein se varmaan vireissä on. Ja kyllä mä nyt joitakin sointuja olen jo ennättänyt opetella tätä tässäkin. Diana, Puolankan Diana lähtisi tästä. Mutta taidan nyt säästää teidät siltä tuota vaivalta. Pannaan tuon ukulele pois tuonne ja kerronpa nyt vähän tarinaa. Edellisessä blogissani kirjoitin suurta draamaa ja pientä draamaa. Ja osa yksi, ja tämä nyt sitten on varmaan se osa kaksi. Meillä Suomessa on kaksi kirkkoa, kansallista kirkkoa, luterilainen ja ortodoksinen, ja molemmissa tapahtuu niin paljon asioita kirkossa, että siellä riittää useammallekin blogistille aiheita niitä repostella. Ja niin myös tässä minun kirkossani, ortodoksisessa kirkossa, ja nyt aiheena minulla on nämä kirkossa tapahtuvat valinnat, joita nyt tänä vuonna 2017 on ihan yllättävän monta ja monella eri tasolla. Yhdet ovat jo taaksepäin jääneitä, ja niistä edellinen blogi, kirjoitettu blogi, kertoi, ja niihin liittyi ihan kohtuullisesti draamaa, joista nyt muutama päivän tapahtumien jälkeen toivottavasti eri osapuolet alkavat hiljalleen tointua ja selvitä elämään, koska vaalit ovat vaalit ja niihin pitäisi aina olla varustautunut sillä tavalla, että niissä voi käydä miten tahansa. Itse olen ollut jonkin verran mukana sekä virkavaaleissa että aikanaan sitten tämmöisissä luottamushenkilövaaleissa. Ja minut on jopa kaksi kertaa valittu tämmöisenä luottamushenkilönä, niin arvalla jopa siihen tehtävään, jota silloin jouduin tekemään. Joten niin kuin ystäväni isä Matti sanoi, niin se oli Jumalan käsi, kun nosti arvan. Ja siellä sitten oltiin ja tehtiin töitä kyseisessä alalla, mikä se sitten milloinkin oli. No nyt ei ole tarvetta ollut arpaan. Nyt ollaan jouduttu valitsemaan hieman erilaisin perustein. Ensimmäinen tämä draama, josta kirjoitin, oli alkuaan aivan selvännäköinen valintatilanne, jossa päättäjät olisivat saaneet äänestää ja valita, mutta kuinka ollakaan, eräällä tavalla voi sanoa ulkopuolinen taho, vaikka hän nyt tässä tapauksessa oli yksi hakijoista, päätti asiat toisin. Hän veti hakemuksensa pois, ja niin koko tältä valintaprosessilta, äänestämisiltä meni pohja pois, ja jouduttiin valitsemaan tietyllä tavalla sen tilanteen mukaan. Ei siinä enää ollut
oikeastaan mitään muuta kuin kirjoittaa joko yksi nimi äänestyslippuun tai jättää kirjoittamatta tai kirjoittaa sitten akuankka tai joku muu. No, tällaisia nyt ei tullut ja se sujui siltä osin tietysti se päätöksenteko melko juohevasti, mutta jättihän se kyllä omat jälkensä, ei siitä mahda mitään. Valituksi tuli hyvät ihmiset, mutta myöskin rannalle jäi hyvä ihminen ja tällainen tilanne on aina huono tämmöisessä valintaprosessissa, mutta kuten sanoin, niin valintaprosesseissa pitää niin kuin tottua siihen, että tämmöinen saattaa tulla eteen ja sillä selvä. Toinen valintaprosessi on ilmeisen lähiaikoina, en tarkkaan tiedä missä se tapahtuu ja se ei nyt ole suinkaan omassa seurakunnassa, vaan se on muualla ja se on erilainen kuin meillä. Meillä ei valittu kirkkoherraa, valittiin toista pappia ja toisen papin valitsee seurakunnan valtuusto, luottamushenkilöt siis. Nyt tässä toisessa tapauksessa, josta nyt ajattelin hieman jotain kertoakin, on kysymys kirkkoherran vaalista ja kirkkoherra valitsee aina ortodoksisessa kirkossakin seurakuntalaiset. Tässä on ollut monta sellaista vaihetta, jotka ovat niin kuin sekoittaneet tätä pakkaa oikein viimeisen päälle pahasti. Ensimmäinen ongelma oli se, että hakijoita ei ollut riittävästi. On vaikea sanoa, miksi ei ollut riittävästi. Kyllä meillä nyt näitä työpaikan tarvitsijoita on, mutta jos yrittää arvailla aivan tietämättä yhtään todellisuudesta mitään, niin yksi syy saattaisi olla se, että kyseinen työpaikka koettiin vaikeaksi. Siellä on tapahtumassa suuria muutoksia, rakennetaan. Ja siellä on ollut omalla tavallaan jonkinlaisia ongelmia, esimerkiksi vaikkapa kirkollisen ylivallan kanssa, esivallan kanssa. Ja ei voi välttyä siltäkään ajatukselta, että aina se on mahdollista, että sinne joku olisi pohtinut, että lähtisinkö, hakisinko. Ja kun on kysely, että mikähän mahtaa olla tilanne, niin aina saattaa löytyä joku taho, että älä nyt ihmeessä hae sinne, kun se on tarkoitettu sille tai tälle tai tuolle. Joten monenlaisia spekulaatioita voi olla tai voi olla olematta. Niin kuin sanoin, en minä tiedä, mitä siellä on tapahtunut. Hakijoita oli kaksi sitten loppujen lopuksi. Ja se tässä sitten seuraavassa kakkosvaiheessa tuli sitten lisää näitä hämminkitilanteita. Meillä ortodoksissa kirkossa valinta tapahtuu tietynlaisen esivalinnan jälkeen. Eli esivalinnan suorittaa hiippakunnan piispa, joka erilaisten omien mieltymyksiensä, mielihalujensa, mitä ne sitten mikäkin onkaan, niiden perusteella asettaa ihmiset jonkinlaiseen paremmuusjärjestykseen. Ja sitten jos hän katsoo, hän voi jättää ihmisiä valintasijojen, ehdokassijojen ulkopuolellekin. Ja näin kävi nytkin, ja jos nyt olen oikein tulkinnut erilaisia uutisia tai selvityksiä, mitä ne nyt sitten ovatkaan, siitä miksi näin tapahtui, niin toinen näistä hakijoista jäi ulkopuolelle sen takia, että hänellä ei ollut valinta, tai sillä hetkellä, kun hakupaperit oli jätetty, ihan valmis kaikin osiin, eli häneltä puuttui jokin osa, pieni osa-alue, jonka hän sitten tietämäni mukaan, tai siihenkin mulla on vain kuulopuheet, en tiedä todellisuudesta mitään, mutta sanotaan, että hän on nyt sitten suorittanut sen. Mutta sillä hetkellä, kun valintaa piispa teki, häneltä se puuttui ja hän jäi ehdokassijojen ulkopuolelle. No mihin tämmöinen tilanne johtaa silloin, kun on sitten kaksi hakijaa ja toinen tulee ehdokassijalle? Se johtaa siihen, että hän on varma valittava siihen, ellei jotain tapahdu radikaalia. Kirkkoherravaalissa tällainen radikaali on mahdollista tapahtua.
Meillä oli joku aika sitten eräässä toisessa seurakunnassa myöskin tällaisen toisen tai kuinka monen ennen kuin papin, sehän nyt siinä tilanteessa olikaan valinta, mutta silloin valinnan suoritti valtuusto ja silloin tällaista niin sanotun ulkopuolisen ehdokkaan asettamismahdollisuutta ei enää ollutkaan. Kirkkoherran vaalissa tällainen mahdollisuus on. Ja se tarkoittaa siis sitä, että seurakuntalaiset saavat esittää omaa ehdokastaan siihen paikalle. Ja jos piispa hyväksyy hänet, hänellä ei ole mitään tätä ehdokasta vastaan, niin hän pääsee tämmöiselle ylimääräiselle ehdokassijalle. Ja sen jälkeen sitten seurakuntalaiset ratkaisee, kenet siihen valitaan. Siinä on jotain säädöksiä, että minkälaisen äänimäärän tämä ulkopuolinen ehdokas pitää saada, jotta hänet sitten valitaan, että koska sillä niin kuin varmistetaan tämä valintaprosessin virallisen hakijan myöskin selustaa tai turvallisuutta tai mahdollisuuksia, mitä mikä se nyt onkaan. Mutta joka tapauksessa seurakuntalaiset voivat siinä tilanteessa tehdä valinnan. No nyt olen kuullut puheita ja asiasta kiehuu ihan selvästi eri puolella valtakuntaa, että tätä ulkopuolista hakijaa, joka Simsalla Bim, onkin se sama hakija, joka haki tätä, oli toinen hakija, joka jäi siinä esivalintatilanteessa ulkopuolelle, niin häntäpä ei ehkä hyväksyttäisikään enää ulkopuoliseksi hakijaksi, kun hänet kerran on raakattu tässä esivalintatilanteessa ulkopuolelle. No, en tiedä, en ole juristi, enkä tunne tätä lainsäädäntöä niin hyvin, että voisin sanoa, että onko tämä oikein väärin vai mitä se on. Voin vain tulkita sitä tämmöisenä musta tuntuu tilanteena ja musta kyllä tuntuu siltä, että ei se ihan oikein ole, koska hän siinä ensimmäisessä valintatilanteessa oli virallinen hakija ja hänet hylättiin aivan perustellusti, mutta nyt tässä toisessa tilanteessa hän onkin jo seurakuntalaisten valitsema ulkopuolinen hakija ja se on vähän niin kuin uusi hakutilanne ja nyt pitää arvioida uudestaan, onko hän pätevä vai eikö ole pätevä. Ja jos sitten hänet todetaan, että hän on pätevä, niin ehkä jos piispa ei häntä sitten halua tähän valintatilanteeseen, niin pitää sitten löytää joku uusi syy sille, miksi häntä ei ehdokassijalle ulkopuoliseksi ehdokkaaksi hyväksytä. No, piispa on tässä nyt vuoren huipulle ja hän päättää, kuinka tässä tehdään, mutta että mielenkiintoisia aikoja tältä osin varmasti tuollakin seurakunnassa eletään. Mutta minusta tässä nyt ei se villakoira ydin ole sitten se, että kuka valitaan tai kuka on parempi tai kuka ei niin hyvä tai jotain tämän tyyppisiä. Minusta tässä niin kuin se villakoiran ydin on se, että meillä valtakunnassa on erilaiset kriteerit tällaisessa tilanteessa, kun ihmisiä valitaan. Hiippakuntia maassamme, ortodoksisia hiippakuntia on 3 kappaletta, ja no yhdessä näistä ei näitä valintoja nyt niin usein pilvin pimein tapahdu, mutta 2 sitten tapahtuu ehkä useammin, ja jo näissä 2, missä nyt on tapahtunut viime aikoina näitä valintoja, niin kriteeristö on aivan erilainen. Aivan erilaisin perustein ihmisiä hylätään tai hyväksytään ehdokaslistalle. Ja se tietysti aiheuttaa varmasti ansaittua purinaa seurakuntalaisten ja yleensäkin kirkon jäsenten kannalta, koska ei siinä niin kuin koetaan, että nyt ei kaikki ole oikein. Ja jos tällainen niin kuin valintaperusta sitten hyväksytään, niin heti syntyy myöskin ajatukset, että onko taustalla jotakin sellaista, mitä me muut emme tiedä. Onko se sitä, että kyseessä on suosikki, jonka piispa siihen haluaa, vai onko taustalla jotain muuta? Siinähän voi olla ihan vaikka mitä. Jos ajatellaan nyt härskimmillään, niin siinähän voisi olla vaikka korruptiota tai mitä vaan. Tällaista, joka ei niin kuin
julkisuuteen voi tulla eikä voida saattaa. Ja se, mikä tässä tietysti on vielä se harmillinen osapuoli tai tilanne, on se, että me emme todellakaan sitten niitä asioita virallisesti saa tietää. Kaikki on vaan enempi tai vähempi arvailujen, arvauksien, huhujen, juorujen ja tällaisten tasolla, ja se on huono asia, erittäin huono asia. Joitakin vuosia sitten meillä poistettiin ortodoksista kirkokunnasta niin sanotut kirkolliset oikeusasteet, joita meillä oli ylioikeus ja alioikeus. Ja itsestäni tuntuisi, että niiden säilyttäminen olisi tässäkin tilanteessa ehkä tilannetta jotain määrin edesauttanut, etenkin jos ajateltaisiin, että tällaisissa esivalinnoissa olisi voitu vaikka sitten valittaa ylioikeuteen ja alioikeuteen, mihin sitten valitetaankaan sitten, että onko nämä kriteerit perusteltuja. Se, että tämä tietysti samalla monellakin tapaa sotii tämmöistä ortodoksisuutta vastaan, josta ortodoksista sanotaan, että me emme ole niinkään demokraattinen kirkko, vaan synodaalinen kirkko. Mutta synodaalisuuteen kuuluu myös se, että piispan pitää tehdä kirkon ja seurakunnan kannalta mahdollisimman oikeita ja hyviä ja kirkkoa eteenpäin vieviä päätöksiä. Ja itsestäni tuntuu siltä, että jos piispa ei kuuntele seurakuntaa, vaan hän norsunluutornista näkee sen tilanteen sillä tavalla, kun näkee ja tekee siltä perusteelta päätöksensä, kuten nyt jossain määrin vähän vaikuttaakin, sanotaanko näin, niin silloin mennään kyllä ryskyen metsään, ja ketkä siitä sitten kärsivät, ne ovat seurakuntalaiset, missä tapahtuu hajaannusta, ja ei se kyllä kaikesta huolimatta ole helpoin asia sille seurakuntaa menevälle työntekijällekään mennä sellaiseen seurakuntaan, missä niin kuin tämmöinen lähtökohtatilanne on. Se kyllä asettaa hänet äärettömän suuriin paineen alle. Ja kun nyt esimerkiksi tässäkin tilanteessa tiedetään, että kyseisessä seurakunnassa on kirkko toimintakielossa homeen takia, uusi pitäisi rakentaa, rahaa pitäisi löytää rakentamiseen, ja seurakuntaa pitäisi tällä tavalla pitää virkeänä ja toiminnallisena, ja samaan aikaan on lukuisa määrä näitä normaaleja paineita, mitä tämmöinen ihmissuhdetyö papille tuo, niin ei tuo kyllä helppo paikka ole. Ja sitten tietenkin tulee kysymykseen se ihmisen omat resurssit, miten paljon hän sitten sietää, kestää paineita, joita tätä kautta tulee. Ja jos jollakin, sanotaan, me olemme ihmisiä kaikki, papitkin, ja jos sitten nämä paineet tulevat riittävän suuriksi, niin onko helposti sitten tulossa niitä ongelmia, joiden takia esimerkiksi joissakin hiippakunnissa juuri pappeja on jätetty ulkopuolelle ehdokassijoista, koska ne paineet ovat nousseet liian suuriksi ja ongelmat sitä myötä sitten kasaantuneet ja näkyneet sitten ympäristöön ja seurakuntaan kaikkeen. Joten vaikeiden asioiden edessä olemme, ja saa nähdä, kuinka tässä käy. Se vaali varmasti ratkennee jonkun ajan kuluttua, ja viisaimmat ihmiset ratkovat sitten, onko joku oikein vai väärin juridisesti tai jollain muulla perusteella sanottuna. Mutta joka tapauksessa niin jäljet se varmasti jättää niin hakijoihin kuin seurakuntiin, kuin varmasti sitten esivalinnan tekijäänkin. Mutta myöhemmin voimme lukea sitten jostakin uutisista, miten tässäkin kävi. Seuraava jakso tätä trilogiaa, jonka olen kertonut, tämmöinen suurta draamaa ja pientä draamaa trilogia, niin ilmestyy sitten aikanaan. Ja siinä ollaankin sitten jo aivan erilaisten valintojen äärellä, jota nyt ajattelin sitten joko videoblogilla tai kirjoittamalla sitten tuoda esille siinä määrin, kun se nyt on tällaisessa mediassa mahdollista julkisuudessa kertoa. Kaikkea en nytkään voi kertoa, mitä tiedän, mitä arvailen, mitä arvelen,
yritän olla mahdollisimman rehellinen ja kertoa asioita sillä tavalla, että se edes jossain määrin auttaisi ihmisiä ymmärtämään tilannetta. Mutta onneksi minun ei tarvitse tehdä päätöksiä. Jotkut teistä tekevät, ja ne ovat aika kovia, ne päätöksentekohetket, joten onneksi olkoon niihin. Ja toivotan muutenkin teille kaikille rauhallista paastoaikaa. Kevät ja kesä on tapa tulossa, ja ne ovat minulle itselleni sellaisia vahvan elämisen aikaa, kuten myös syksy, joten odotan todella innolla kevättä, kesää, syksyä. Tämä talvi on enemmän tai vähemmän tällaista, niin kuin minä sanon, jäitten poltteluaikaa, mutta kyllä tästä näyttää, että olemme selvinneet ja selvisihän minä näköjään tästä videoblogistakin. Hei vaan!